Onni Tiihonen, Knistan LPS päättynyt täällä Musta-Pekka Areenalla Knistanin 4-1 kotivoitto. Mitkä fiilikset? Kerro vähän hieman pelistä. Ihan hyvä tuo. Meni matsi ihan ok, ainakin on oma osa. Ja no tehtiin matsista taas vähän vaikea. Olisi voinut pitää vähän iisimmin. Sä pääsit iskemään Knistanin 2-1 voittomaali todella komealla takavasaralla. Kerro pikkasen siitä ja miltä tuntui päästä tuulettaa ensimmäistä maalia kakkosessa kotiyleisö edessä. Ihan hyvä kivuna, pisti ihan hyvä syötä ja sitten mä pääsin sit tuikkasen sisään, niin mikäs se upeampaa. Homma jatkuu lauantaina silloin Joensuussa Jippo vastassa. Millä fiiliksellä kohti vierasottelua? Ihan hyvät, odotetaan. Jees, kiitos paljon onne. Kiitos.